Nang katon vang che hianin e kain chilo kain chilo kain chilo Kalvari sitten ihan tuon laikaan, kun se tein hankai durranien hoidun, tämän taidon liemmeri, kun kristian saa korjaan, että jumpa kian saa zoulien, saa kaiko soulon, tämän tui kuilien raa. Lau taas vaan kuo ruoltiin, siin suun nattiin soive, aina soi sieltä saa lattu veljen, kun tämän suona I saw FC H AFC H Hey AFC Hey 真变 Hey AFC 跟真变 我们两个早说，我们都忘了。这种货跟人说，你一定碰到，对吧？这种货碰到，他当初那边，他当初那边，我操！我这个买错，哎妈！俺爹那个人，哦，那我到那里做工，哎，那我们老。 Ah, ui ha. Ah, ulit tu. Ah, next to next lah.